tapahtuu. Haa, tää onkin ei niin, toinen ei niin helppo aihe, mutta kokeillaan. Sun suhde räpissä naisten seksuaalisointiin, miten naisista puhutaan jne, kiinnostaisi kuulla. Pohjalle mä oon ollut räppifani yli 20 vuotta ja ehkä mulla kävi silleen hyvät säkä, että ne ensimmäiset räpit, jotka todella vei mun sydämen, oli silleen aika jotenkin silleen tiedostavaa, tai sanotaan vaikka Fugees, jossa yksi kolmesta on naisräppäri ja niin kuin kaikkien kolmien, niin kuin kolmen pääräppärin tai niin kuin räppäävän Rasmusellin ja Wyclef Jeanin, Lauryn Hillin, kaikkien rapit on aika silleen sophisticated, niin ehkä mä tulin alusta asti rappiin vähän sellaisella kulmalla, että se ei ollut, sanotaan, että mä en tullut suoraan sieltä päästä sisään, jossa se niin kuin jotenkin se semmoinen naisten esineellistäminen, se kaikki olisi kaikista niin kuin jotenkin väkevintä, että mulle syntyi ehkä alusta asti jotenkin siihen semmoinen vähän tarkkaileva kulma, mutta on vitusti räppilevyjä ja räppibiisejä, joita niin kuin ei varmaan enää tehtäisi, ja olisi ainakin toivottavaa, että ei enää tehtäisi. Ja nyt, kun Megan Thee Stallion ja Cardi B teki tänä vuonna sen WAP-biisin, Wet Ass Pussy, niin se ehkä, se on niin kuin tietyllä tavalla jonkinlainen kristallisointi siitä, mikä rapin historia oli, että räppi oli tehnyt niin kuin kulttuurin, jonka sisällä puhuttiin asioista huomattavasti rujovimmin ja rivommin ja realistisemmin ja suoremmin kuin missään muualla musiikissa, niin kuin about näin. Ja sitten naiset on löytänyt viimeisen, niin kuin, no naisilla on aina ollut jalansijaa rapissa, mutta se on niin kuin viimeisen 15-20 vuotta mitä ikinä, niin se on niin kuin vahvistunut ja siinä on niin kuin löytynyt enemmän niin kuin jotenkin silleen naisille omaa ääntä, niin sitten toi Wet Ass Pussy-läppä on niin kuin sitten ehkä jotenkin tietyllä tavalla semmoinen naisten vähän niin kuin vallankaappausta takaisin siihen, että okei, tässä skenessä puhutaan asioista näin, me puhutaan nyt omista kehoistamme niillä termeillä, joita tässä kulttuurissa on opittu käyttämään, ja sit se voidaan niinku nähdä silleen positiivisena ja voimaannuttavana asiana, ja niinku silleen naisten itsemääräämisoikeus ja naisten oikeus olla seksuaalisia olentoja ja naisten oikeus juhlistaa omaa seksuaalisuuttaan ja niin edelleen, niin se on niinku nähtävissä hyvänä, mut sitten se niinku ehkä semmoset viimeiset silleen ongelmalliset, tai ei nyt varmaan viimeiset, kyllä mutta rapissakin varmaan ongelmia riittää vielä niinku hyvän tovin, mutta ne ongelmalliset asiat mulle siellä rapin sisällä on silleen jotenkin kasuaalisti siinä niinku terminologiassa pyörivät bitchit ja niinku siis silleen jotenkin, tai mulle ehkä rapissa alkaa olla ongelma ne räppärit, jotka käyttää jotain silleen ysärirapin tapoja puhua naisista ilman, että ne millään tavalla tiedostaa tai niin kuin jättää sitä silmäniskua sinne, että tämä on nyt tätä räppijuttua. Että niin kuin se, että jos joku sanoo tiettyjä asioita ja samaan aikaan laittaa sen niin kuin vähän niin kuin sen jotenkin signaalin ulos, että mä nyt räppään tätä räppijuttua, kun tässä räpissä räpätään tälleen tyyppinen asia, niin sitten multa niin kuin voi saada silleen free päässä ja siinä välissä, kun sen tekee oikein, mutta sitten jos siinä tuntuu olevan semmoinen tiedostamattomuus läsnä, että mä vaan oon kova jätkä, joka räppää rumasti naisista, niin ei. Mutta mä en näe sillä niin kuin puheella ja puhettavalla itseisarvoa rapin sisällä, että mä kyllä toivon, että sitten niin kuin kasvetaan eroon, mutta se mitä mä ehkä toivon, että sitten jää rapin sisälle ja laajenee ehkä muuallekin, on niin kuin ihmisten rohkeus puhua omasta seksuaalisuudestaan tai seksuaalisuudesta yleensä ja seksuaalisista kanssakäymisistä ja en mä tiedä. Parhaimmillaan musiikki on kuitenkin turvallinen itseilmaisun keino, että ihmiset voisivat kertoa niin kuin omista seksuaalisista fantasioistaan tai mistä tahansa. Niin kuin, että mä dikkaan siitä, että on laajennettu sitä kenttää, missä ja miten asioista voidaan puhua. Ja ehkä siinä on jotain niin kuin suojelemisen arvoista ja niin kuin sellaista, jota kannattaa pitää niin kuin arvokkaana, mutta että se, että räppiin jossain vaiheessa on pesiytynyt semmoinen ajatus, että mä
olen räppärinä uskottavampi, mitä rumemmin mä puhun naisista. Tai mitä välinpitämättömämmin mä suhtaudun jotenkin silleen naisiin, niin se on niin kuin jotain sellaista, josta mä toivoisin, että me päästäisiin aika hyvin eroon.